Hyvää päivää jokaiselle. Joo, tässä vähän kahvia nauttin ja vähän jo porannut joulua poikkeen ja varastosta yksi laatikko, missä on noita koristeita, esineitä. Nyt laitoin sinne ennen joulua, tai silloin kun mä tein joulun tänne kotiin, niin tälleen. Murojakin pitäis kun jaksas vaan ja tälleen. Mutta palatta piti jäädä ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Morjens.